Oulun Salon lentokentällä. Ilma on kuin morsian. Ja meidän pitäisi kohta lentää tuolla taivaalla. Ja me ollaan täällä tosiaan, kun tää Skydive Oulu, kenen kanssa ollaan hyppäämässä, niin on mukaan yhteistyökumppani. Ja Hannalla kävi niin hyvä tuuri, että se voitti tämä hypyn ilmaiseksi. Woo-hoo! Ja sitten minä ja Sara lähdettiin vielä myötätunnosta mukaan tähän. Ja ihan justi on meidän vuoro. Se on vähän outolaa, niin kun päästään pukemaan vermeitä päälle. Täällä on Hanna, Sara, Emilia ja Henkka. Pian alkaisi olla meidän vuoro. Se on yksi porukka ennen meitä. Ja minä voitin siis hukan henkilökunnan arvonnasta. Skydive halusi tarjota meille yhden. Minä onnekas voitin sen yhden. Ja onneksi tuolta tuli sitten meitä muitakin sitten hypästä. Ja pian pistetään haalaria päälle ja kypärää päähän ja painellaan tuonne yläilmoihin. Ja sieltä olisi tarkoitus tulla sitten alas tavalla tai toisella. Toivottavasti oikealla tavalla. Jännittää ihan hirveästi. No eikä pikkusen. Ja tosiaan itse lentopelkosena ja korkean paikan kammosena, niin tuossa on niinku... Voisi sanoa, että ei ole ehkä lähtökohtaisesti paremmat asetukset, mutta näille mennään. Täällä on pikku tsemppareita mukana. Mihin äiti on menossa? Mihin äiti on menossa? Kerro. Mihin äiti menossa? Joo, niin. Mä oon Erno Klementti, Skydive Oulu ry:n varakoulutuspäällikkö ja hyppymestari. Mulla on noin 400 hyppyä itsellä takana. Toimin nykyään kouluttajana tässä meidän organisaatiossa. Tytöt kävi nyt tämän kurssin. Perjantaina aloitettiin tiukalla teoriapaketilla. Lauantai sitten tehtiin kuperkeikkoja, hypittiin puulentokoneesta, roikuttiin valjaissa ja opeteltiin, mitä tapahtuu sitten, kun asiat menee pieleen. No, eihän ne asiat mene pieleen, tämä on turvallinen juttu. Tänään sitten keli suosii, pikkunen tuuli, auringonpaiste. Lähdetään taivaalle katsomaan, että miten tytöt selviää. Viimeisiä kommentteja. Kohta nähdään patjalla. Oli kiva tuntee. Tää jännittää noita. Muakin vähän jännittää, että mitä ne tekee.
se oli hienoa ja ei varmaan jää tähän yhteen. Ensimmäistä hypyistä se levittyy. Niin! Et se on mitään niin paha ollut, kun se ei ulos tulo. Hyi kauhea! Mä pääsin, että se ilmavirta on vähän aukoin. Joo, mä huomasin. Mä se juuta tai läppäri. Aivan uskomaton. Kyllä, nyt pakko sanoa, että ylitin kyllä itteni aika kovin. Millä se oli? Oli aivan mahtavaa. Niin siistiä. Se kone sairaan siistiä. Oli oikein mukava. Hän vielä on salassa. Niin täällä ollaan. Hyvä meikän. Hei, ei muuta kuin hyppäämään. Kaikki hyppäämään. Hukkalaisella erikoishinta Skydive Ouluun.